Moi, mä oon Nea ja tää on Nean Lankaradio. Tänään on syyskuun 24. päivä ja mä olen täällä puhumassa teille neuleista. En siitä, että jouluaattoon on 3 kuukautta, vaikka sekin vähän ehkä houkuttaisi. Mutta puhutaan neuleista. Mulla on jokunen valmistyö, jokunen keskeneräinen, jokunen uusi aloitus. Ja itse asiassa myös on ehkä pakko myöntää, että pari lankahankintaa, mutta ne on perusteltuja lankahankintoja, niin eihän niitä silloin lasketa. Ihan ensimmäisenä ennen kuin me päästään sinne neuleasiaan, niin mulla on täällä joku solmu täällä työssä. Voi apua. Joo. Niin mä haluan sanoa kiitoksen kaikille yhteisesti. Mä sain edellisen jakson kommentteihin paljon viestejä ja osanottoja ja ne tuntui tosi hyvälle. Ne niin kuin kosketti ja tuntui oikeasti tosi niin kuin merkitykselliselle. Onko se sana? No, ne merkkas tosi paljon. Et kun ajatellaan, että suurin osa ihmisistä kuitenkin, ketä siellä ruudun toisella puolella on mulle täysin tuntemattomia ihmisiä, vieraita ihmisiä, joidenkin kasvot tiedän ja osaan niin kun tunnistaa, jos vaikka jossain kadulla kävelee vastaan. Mutta suurin osa on täysin tuntemattomia. Ja silti se niin kun määrä, mikä niin kun viestien välityksellä tuli ja se niin kun, en tiedä, onko myötäeläminen välttämättä oikea sana, mutta se kosketti oikeasti tosi paljon. Niin mä haluan sanoa joka ikiselle yhteisen ison kiitoksen. Ja no, elämä rullaa eteenpäin. Niin kuin pitää rullata, päivä kerrallaan mennään ja sillä pääsee pitkälle. Nyt tosin tää viimeiset pari kuukautta niin on tullut tehtyä ihan hulluna töitä. Ja sit siihen on ollut vielä päälle kaiken maailman noita virallisia asioita. Ja muun muassa yksi autoremontti. Mä en varmaan ikinä mainitse mun autostani. Tai siis aina kun mä mainitsen mun auton, niin siinä on jotain vikana. Niin myös tälläkin kertaa. Mun pitäisi käydä hakemassa se pois korjaamolta. Se ei oo mitään halpaa lystiä. Nyt me eksyttiin niistä aiheesta, niin palataan niihin neuleaiheisiin ja palataan nyt vaikka nyt, mennään silleen sujuvasti tästä. Mä olen siis täällä kertomassa neuleista, jos ei se tullut jo selväksi. Ja jos olet uusi ihminen, niin mulla tää juttu aina vähän silleen rönsyilee. Se menee aina vähän silleen pysytään, meillä on aihe, mutta sit siitä mennään silleen hyvin moneen eri sivujuonteeseen. Ja sit mä huomasin äsken, kun mä aloin kuvaamaan, että mä oon hyvin ruosteessa. Mä sekoilen normaaliakin enemmän, mikä nyt sinänsä ei ole mitään uutta ja ihmeellistä. Ja musta tuntuu, että mä sanon joka kerta niin, mutta se nyt on vaan fakta. Mutta jotta nyt ihan oikeasti päästään siihen aiheeseen, niin mä näytän teille ekana tämän. Tää on keskeneräinen, niin kuin näkyy. Tää on pipo. Tää on ihan vaan tällainen 2 oikein 2 nurin joustin pipo. Ja tää on aloitettu täältä päälaesta. Ja tässä on niinku vähän tarkoitus nyt se, että mulla on täällä jossainhan se on, missähän se on. Mohairin nöttösen jämä. Siis täällä. Täällä. Tätä on siis todella pieni pallura enää jäljellä. Tosi mohairihan nyt on riittosaa, mutta silti tätä on pieni määrä enää jäljellä. Ja sit mulla on täällä kaverina myös tämmöstä, tää on Sadness-Garnin sisua. Eli toisin sanoen teen tätä siis 2 lankaa yhtä aikaa neuloen, niin pipoa. Ja tarkoituksena siis tää on tehdä siis sen verran tähän pituutta, kuin mitä mohairia riittää. Eli tää on semmonen jämälankaprojekti tavallaan. Tätä sisua mulla on jäljellä vielä itse asiassa 2 vai 3 värissä. Mutta myös tätä violettia on 1 korkkaamaton kerä tämän kerran lisäksi. Mutta tää pipo tulee nyt silleen, että kunhan mohairi on käytetty loppuun, niin se on sit siinä. Sen takia, että tää on aloitettu täältä ylhäältä päin. Ja mun on nyt suositeltava, mä tykkäsin, tai siis
ärk. Mä olen käyttänyt tähän aloitukseen niin Louhettaren luolan sivuilta löytyvää ylhäältä alas Pipon ohjetta. Siinä on neuvottu, että kuinka sä aloitat tän täältä, ja siinä on kerrottu muutama eri vaihtoehto. Ja sieltä löytyy muun muassa tämmöisen 2 oikein 2 nurin joustinpipon niin kun, tavallaan ohjeistus siihen, että mihinkä väliin tehdään ja minkälaisia lisäyksiä. Ja tarkentaakohan tää ees? Tiedättekö, kun toi kamera on nyt niin kaukana, että mä en näe kunnolla tuohon näyttöön, mutta kun mulla oli hieman hankaluuksia saada tää silleen edes jollain tapaa osumaan 1:1. Plus, että nyt kun mä katson, niin toi taustahan on muuten ihan hirveän sekainen. Ei anneta se häiritä. Mutta jos mä zoomaan tätä, niin sittenhän mun ei näy ne neuleet. No, älkää välittäkö sitä. Tää on elämää. Mutta Pipo on tulossa. Ja syy siihen, että miksi meillä on täällä Pipo, niin meillä on täällä myös toinen Pipo. Ja tää on tehty tämähän lähtee ihan kuulkaa taas loistavasti käyntiin. Mutta siis tämä on tulossa täällä keskeneräisenä. Ja tästä mä olen tehnyt myös toisen Pipon tästä Sandnesgarnin sisusta. Ja se on valmiina. Ja me päästään nyt niihin valmiisiin töihin, kun mä oon näyttänyt tuon, mitä mä äsken neuloin. Täällä on 1 oikein 1 nurin joustinta olevaa ihan perus rippipipo. Mä taitoin tän reunan jo. Mutta ihan perus 1 oikein 1 nurin joustinpipo. Mä käytin tähän Purl-Sohon sivuilta löytyvää ohjetta. Oiskohan se ollut ihan nimeltä sekin jopa peräti joku Classic Rippi Pipo tai joku tämmönen. Ei se nyt ehkä ihan Pipo ollut. Classic Rip Hat tai joku sellainen. Mutta tämmönen ihan perus. Ei tässä ole mitään ihmeellistä. En edes muista mikä puikkakoko mulla oli, kun tää oli mulla tuolla työkassissa silleen, että mä neuloin tätä aina silloin tällöin pari riviä. Ja todennäköisesti nämä on kumpikin Pipo siis lähdössä eteenpäin jonkun sortin lähetyskasaan, koska hyvää voi aina tehdä. Plus, että meillä on töissä semmonen koppa, missä on niin kuin neuleita, pipoja ja sukkia. Pääasiassa siis pipoja ja sukkia. Ja se on tyhjä. Siinä lukee siis, että saa ottaa. Se on tarkoitettu niin kuin asiakkaille. Mutta se on tyhjä. Ja mua vähän harmittaa se. Niin sille mä ajattelin, että mä nyt tästä ainakin 2 pipoa sinne laitan. Niin sit mä oon tehnyt edes jotakin hyvää. Tai näin mä ainakin uskottelen itselleni tämän asian. Ja itse asiassa mä en tiedä, saadaanko me tää kuinka näkymään. Koska meillä on täällä siis keinotekoinen valo, mulla on kattovalo päällä, plus sitten mä oon joutunut säätää kameran valotusta pikkasen kirkkaammalle, koska ulkona on pimeää. Siellä on tommonen tosi harmaa keli ja näköjään 11 astetta, siellä on edelleen lämmintä, mutta siellä on tosi tommonen syksyinen keli. Mutta siis näissä on tosiaan sama lanka, erona vaan se, että tässä on mohairi kaverina. Mutta eihän se siinä nyt kyllä näy yhtään, että no kyllä se vähän ehkä näkyy. On tää pikkasen pehmeämpi. Mutta joka tapauksessa sama lankaa ja kuuluu siihen mun operaation tyhjennä lankavarastoasi. Mutta sitten seuraava valmistyö meillä on tässä. Tadaa. Tunnistaako tästä jo joku, mistä mahtaa olla kyse? Niinpä. Apua. Tämä tässä on Steven Westin Vertices Unite huivi. Ja tämä on minun Vertices Unite numero 3. Mä oon tehnyt sen yhden punertavan, missä on hirveästi rouva silmusolmun erinäisiä merino-sukkajämiä. Sitten mä oon tehnyt yhden, missä on Novitan Venlaa lankana ja nyt sitten tämän. Ja tässä on Ropsin nuurtia. Ja tää on aivan törkeen ihana. Tää on kokonsa puolesta jotain sen pienimmän ja isoimman väliltä. Ja tää on aivan ihana. Tiedättekö? Mun pitäis vaan päätellä tää, niin mä saisin tän käyttööni. Koska tää olisi nyt just tälle kelille aika passeli. Plus tää on väriensä puolesta semmonen aika erittäin jees.
Pitäisikö mun tehdä kuitenkin yksi semmonen tempo, että pikkasen lasken tätä. Mä lasken tätä. Koska... Ei se lasku. Ei tää on väärä nappu. Mulla on siis kamera alusta. Näin. Hei, olisiko parempi? Paljon parempi. Nyt tää näkyy hyvin. Mutta tää on aivan ihana. Tää on lämmin, pehmoinen ja ihana. Ja tääkin oli täysin siis varastosta löytyvistä langoista. Mä tos just taisin mainita, että mä oon nyt tänä kertaa vähän ostanut lankaa. Mun on ollut pakollisia hankintoja. Mut muuten niin, siis mä oon yllättynyt siitä, että miten paljon... No okei, en edes oo hirveän yllättynyt. Mutta siis mulla on, kun sitä lankaa on, niin sitä on ollut aika määrät. Niin miten paljon sitä saa niin kun oikeesti käytettyä ja miten paljon sitä saa oikeesti neulottua niin kun omista langoistansa pois. Tai sit omia varastojensa pois. Silleen, että saat jotain järkevää aikaiseksi. Kuten esimerkiksi tämän aivan ihanan huivin. Yhtäänhän en oo siis punninnut tätä, eikä sillä ole mitään merkitystä. Ainakaan minun mielestä. Jos joku haluaa tietää, niin kyllä mä kerron. Mutta kun mun mielestä tääkin on vähän semmoinen, että kun jokaisella meillä on se omanlaisensa käsiala. Mä voin kertoa konkreettisena esimerkkinä tästä. Minun yksi ystäväni, ihana ihminen, niin me puhuttiin tästä kerran. Me neulottiin siis vierekkäin kumpikin seiskaveikalla, tai niinku seiskaveikkasukkia. Hänellä oli 5 millin puikot ja minulla oli 3 millin puikot. Ja me verrattiin niitä meidän sukkia silleen niin kuin näin. Ja siis vaikka hänellä oli 2 milliä suuremmat puikot, niin silti se hänen käsialansa oli niin paljon tiukempi. Ja siis se valmis sukka oli paljon niin kuin tiukempi ja semmoinen niin kuin jämäkämpi se neulos kuin mitä mun niillä 3 millin puikoilla tehty sukka. Et kun jokaisella meillä on se omanlainen käsiala ja puikko koko, mikä mätsää omaan käsialaan ja oman niin kun, sen käytössä olevan langan kanssa, niin sit se, että okei joo, saathan sä vähän osvittaa siitä, että kuinka paljon voi suunnilleen ehkä mennä. Mutta kun se käsiala vaikuttaa siihen niin hirviästi, niin sit se, että joo, mä harvemmin oon maininnut, että minkä kokoisia puikkoja mä oon käyttänyt missäkin, koska mulla on tosi löysä käsiala ja mä joudun aina ottamaan aika paljon pienemmät puikot kuin mitä niin kuin ohjesuosituksessa on. Ja en mä tiedä loppupeleissä, niin onko sillä ihan hirveitä merkityksiä. Ainakaan mä oon vähän tullut tällaiseen tulokseen. Koska sit kun sä neulot, niin sä opit tuntemaan sen oman käsialas ja sä tiedät sen suunnilleen, että minkä kokoisella puikoilla sä saat itses niin kuin oman käsialan kanssa hyvää jälkeä. No, me eksyttiin tässä aiheesta, mutta en edes muista, että millä puikoilla mä olen tätä tehnyt. Enkä tiedä paljon tähän on mennyt lankaa, mutta jos joku haluaa tietää ja kysyä, jos joku haluaa tietää, niin kysykää. Mä kyllä sit vastaan ja kerron. Mutta mä en koe itse tarpeelliseksi, että mun pitäisi kertoa ne niinku tässä. Koska se kuitenkin on niin yksilöllistä. Et kyllä mä nyt jotakin voin aina jossain vaiheessa. Mutta tääkin oli silleen, että kun tää on monesta eri langasta tehty, niin en minä tiedä paljon tähän on mennyt lankaa. Tää on hirveän massiivinen. Sen mä tiedän. Ja tää on aivan ihana. Mut jätetään se nyt tohon. Sitten mun pitää nyt vähän miettiä. Koska jos mä en oo hirveän väärässä, niin mullahan ei ole enempää valmiita töitä. Niin kuin nyt tässä. Että mulla on parista työstä kyllä kuvat olemassa. Ja mä laitan ne tähän ruutuun. Mä nyt vielä mietin. Mulla on täällä siis vesipullo. Ostin tällaisen hehtaarin kokoisen vesipullon, kun löysin tuolta Rustasta tämmösen 2 litran putelin. Kun mulla on siis se ongelma, että mä kyllä työpäivän aikana muistan juoda vettä. Siellä tulee juotua paljon. Mut sit kun mä oon vapaalla, niin en mä muista. Niin mun on ollut pakko nyt sitten sorruin ja ostin tämän. Niin nyt mä sit vapaapäivänäkin muistan suunnilleen juoda. Koska kyllä sen sit illalla huomaa, jos ei oo juonut vettä, niin olo on kyllä myös sen mukainen. Mut joo, ei mulla varmaan oo muita valmiita töitä, tiettäkö? Niin mä laitan tähän seuraavaksi kuvan sellaisesta Aapo-apinasta. Aapollahan on siis oikeakin mallin nimi ja suunnittelija, mutta koska en niitä muista, niin mä kirjoittelen ne tähän ruutuun. Ja Aapo on tehty seiskaveikan jämistä. Joo, seiskaveikan jämistä. Ja
se on Aapo on aika ihana. Aapo meni lahjaksi sellaiselle pienelle ihmiselle, joka oli kyllä, ainakin ilme oli hänellä hyvin tyytyväinen ja iloinen, kun hän sen sai. Hymy nousi niinku korviin asti ja siitä tiesi itse, että taisi olla ihan onnistunut niinku tekeille. Hei, on mulla valmiita. Ottakaa se. Mä kaivan ne tuolta. Koska siis tosiaan nää on myös rapinaa, koska nää on myöskin näitä lankaostoksia, mitä mä olen tehnyt tätä projektia varten. No, ottaa se. Mulla on täällä siis, mä pahoittelen, tää ihan oikeasti rapisee. Mutta mulla on täällä Dropsin Paris-lankoja sekä sitten Dropsin muskattia kaiken maailman erilaisissa värityksissä. Ja se, miten nämä liittyy valmiisiin töihin, niin mä olen saanut tehtyä noista ensimmäisiä asioita. Mä nyt siis pohjustan tätä asiaa siis sillä, että mä sain sellaisen hyvän ajatuksen, että mä haluan tehdä ystävän muksulle joulukalenterin sillä ajatuksella, että siellä olisi jotain semmoista, mitä hän miten tavallaan pystytään hyötymään esimerkiksi leikeissä ja näin. Ja sitten kun siis kysyin tältä mun ystävältä, että miltä tämmöinen kuulostaa, että onko se ihan mahdoton ajatus, ja hän oli ihan mukana, että todellakin käy, niin mä nyt sitten kävin sitä varten ostamassa noita Dropsin muskatteja ja Dropsin Paris-lankaa. Ne on siis kumpikin puuvillalankoja ja kestää jonkun verran konepesua. Ja mä olen tehnyt niistä ensimmäisiä asioita. Ja mua vähän hävettää, kun näin ei ole mitään hirveän kauniita katsottavia niin kuin läheltä. Mutta tässä on ensimmäinen. Tämä on porkkana. Ja mähän siis laitoin näistä myös kuvaa tonne mun Instagramiin tossa joku päivä sitten. Ja mä siinä mainitsin, että mistä nämä on nämä ohjeet. Ja mä taas kirjoitan sen tähän ruutuun. Koska mä tiedän sen, että neulottuja niin kuin leikkiruokia on hirveän hankala löytää ohjeita niihin. Et yleensä ne on aina kaikki virkattuja. Ja mun virkkaustaidot ainakaan niin ei oo mitään silleen ihan hirveän kaunista katsottavaa. Niin sillä nämä neulottujen asioiden tekeminen on... Mä olin tosi niin kuin, mikä se sana on? Siis innoissani, kun mä löysin neulottuja ohjeita näihin ruokiin. Joten siksi mä haluan jakaa tämän myös kaikille muillekin, niin mä kirjoitan sen ihmisen Ravelryn tähän näin. Hänellä oli maksullisia ja maksuttomia ohjeita. Ja nämä 3, mitä mä nyt näytän teille, niin on kaikki ollut siis maksuttomia. Että en tiedä minkälainen on sitten... Niin kun... Tai siis ne maksuttomat on ihan ok ohjeita. Että esimerkiksi tämä porkkana, niin tämähän on tehty niin tasona siinä ohjeessa. Että siinä on tehty niin kun sitten jälkeenpäin. En edes muista, että missä kohtaa se on. Mutta johonkin tänne on tehty niin kun tavallaan, että se on sit sauma ommeltu sit jälkikäteen yhteen. Mutta jos oot yhtään vähänkään neulonut, niin sä osaat tavallaan vähän kikkailla sen ohjeen kanssa ja neuloa sen niin kun suljettuna jo valmiiksi. Et eihän siinä ole muuta kuin sitten se, että aloituksessa kun käsketään lähteä neulomaan niin kuin ees sun taas sun, niin eihän se ole kuin vaan laitat sen niin kuin suljetuksen neuleeksi ja siinä missä lukee, että neulon nurjaa, niin neulotkin vaan sitten suoraan oikeeta. Olipas hyvin silitetty. Mutta kuitenkin helppo on kääntää niin kuin tarvittaessa myös pyöräneuleeksi. Olipas hirveän hankalan kuulunen selitys, mutta ei se haittaa. Tämä on siis porkkana, jos ei se tullut jo selväksi. Porkkanan lisäksi niin minä olen tehnyt mansikan. Mutta nämä mansikan nämä on nyt vähän vielä silleen, että ne on oikein rumia. Nämä mitkä nämä on. Tarkentaakohan täällä on, mutta onkohan tää missään vaiheessa edes Hei. Tarkennatko muhun? Kiitos. Tähän väliin tämmönen välihuomautus, kun itselle katsoo tosta pelistä, niin ensinnäkin mulla on täällä tämmöset. Aha. Ei se tarkenna sitten, kun mä haluaisin tarkentaa. Mutta hei! Letkeät lampaat. Korvikset. Niin, ja sitten edellisen kerran jälkeen niin mä kävin ottaa nenäkorun. Silleen hyvin extemporeen tavallaan, hyvin harkitusti. Plus, jotta nämä
ei jää tähän, niin kävin ottamassa myös uuden tatuoinnin tuolla festareilla, vauhti kiihtyy festareilla muutama viikko sitten. Ja koska se on silleen suhteellisen näkyvällä paikalla, tai silleen tavallaan, niin se on, en mä tiedä näkyykö se edes, mutta siellä on kauriin toi tähdistö. Mutta palataan näihin. Mulla on täällä siis porkkana ja mansikka. Nyt se tarkentaa. Hyvä. Porkkana ja mansikka ja vesimeloni. Hihi. Ja näitä on tarkoitus siis tehdä vielä lisää. Ihan ehkä en sitä 24 erilaista tee, mutta kuitenkin kasa. Ja näitä on ollut tosi kiva tehdä. Ja en mä tiedä mitä muuta mä näistä kertoisin. Mä kirjoittelen sitä asiaa tuohon. Siis sitä ohjeiden suunnittelijan nimiä tuohon noin. Niin käykää katsomassa hänen ravelryänsä. Sieltä löytyy näitä. Hei! Ihan oikeesti, mulla lähtee kohta kukaan järki tän kanssa. Tässä pitäisi olla siis automaattitarkennus. Miksi se haluaa nyt tarkentaa? Nyt se tarkentaa muuhun. Ihan sama. Mutta näitä on tullut tehtyä ja tulee tehtyä vielä lisää. Joo, äsken puhuttiin aamuapiasta. Seuraava valmistunut työ, mikä mulla on, ja ehkä mun laskujen mukaan voi myös olla tuo viimeinen, niin on sellainen työ, mikä on täällä näkynyt tekovaiheessa monesti. Ja mä oon sen saanut vihdoin ja viimein siis valmiiksi. Anteeksi, tulee röyhtäsy. Ja se on päätynyt omistajalleensa, joka oli hirveän tyytyväinen siihen. Mä laitan tähän kuvan, vähän ehkä sensuroidun kuvan, koska meillä ei ole siitä kunnon kuvia. Mutta minä sain valmiiksi, minkäs muunkaan kuin fiolla-paidan. Ei! Ei! Hei, eihän se ole fiolla-paita, kun tuo on fiolla-paita tuo toinen. Apua! Siis ai kauheena. Mä sain siis valmiiksi sen äitin Tritone-paidan, jonka on siis suunnitellut Sari Nordlundi, jossa mulla oli lankana Dropsin karismaa. Ja se on tosiaan tekovaiheessa näkynyt ja Instagramin puolella mulla on kuva siitä kaarrokkeesta, kun se kaarroke oli mun mielestä ihan todella hyvin onnistunut. Ja paita ylipäätänsä siis onnistui tosi hyvin ja äiti siitä tykkäsi ihan hirveästi. Ja se on nyt tosiaan päätynyt äitille. Ja en tiedä onko ollut kuinka käytössä sitten sillä, mutta onpahan kuitenkin tehtynä ja päässyt oikealle omistajalle. Mä laitan sitten sen kuvan tosiaan tähän näin. Sitten mä tarkistan näitä mun muistiinpanoja vähän sen. Joo, muuta valmiita ei pitäisi olla. Mut sitten noita jatkettuja töitä. Niin niitä on pari. Sitten mulla on tänään myös näitä uusia. Tiedättekö, että mä näytän näitä uusia aloituksia, koska nämä on tässä päällimmäisenä. Niin mennään nyt vähän tälleen taas hassussa järjestyksessä. No sitten. Mä laitoin joku tovi sitten kuvan Instagramiin sen tarinoihin yhdestä kirjoneulepeitosta. Ja pohdintaa siitä, että kun mun tekisi mieli purkaa se peitto. Ja siinähän sitten kävi silleen, että mä purin sen. Ja mä aloitin neulomaan siitä paitaa. Ja se paita on nyt tässä. Tää ei ole tulossa mulle. Tää on hyvin epätyypillinen väri ensinnäkin minulle paidaksi, joten tämä ei ole siis minulle tulossa. Ja nyt sitten tässä tajusin sen, että taisin pilata yllätyksenkin jopa peräti, koska tämä on tulossa myöskin pikkusiskolle, ja hän ei tiennyt tästä ennen tätä, koska mä oletan, että se kuitenkin tulee jossain vaiheessa tämän näkemään ennen kuin paita on päätynyt hänelle asti. Mutta tää on Dropsin sivulta se ohje. Mä kirjoitan sen tähän, koska mä en muista, että mikä se on. Lankana tässä on Dropsin Nepali. Ja tää on siis, kun mä en näe yhtään, mitä mä näytän. Näytän mä hyvin. Tää on siis aika silleen suhteellisen peruspaita. Yläosaan tulee tämmönen niinku yksi oikea, yksi nurin. Tämmönen, mikä tää on, pintaneule. Eikä tää muuten edes oo yksi oikea, yksi nurin pintaneuletta. Mutta tämmönen pintaneule kuitenkin. Ja sitten tähän tulee kivasti mun mielestä nämä lisäykset. Et kun täällä on nämä paneelit, jotka pysyy suorina. Ja sitten niinku lisäykset tulee tänne silleen kivasti. Tätä on hirveän hankala näyttää, mutta tää on tosi kiva. Tää loppupaita tulee tosiaan vaan ihan sileänä. Sileätä vaan.
Ja tää on nyt siinä pisteessä, että mun pitäisi tehdä tähän hihat. Mulla on nyt joku karva suussa. Mulla on lankaa vielä tämän verran jäljellä. Et kun tää on tosiaan purkulankaa, niin on vähän silleen rajallinen määrä ollut. Mutta mä on nyt jotakin karvoja suussa. Mutta mä teen tähän hihat seuraavaksi ja helma loppuu. Ja systeri tulee tänne marraskuun puolivälin tienoilla. Me ollaan menossa katsomaan kuumaa yhtyettä tuonne Oulun Energia-areenalle. Niin mulla on vakaa aikomus, että mä saan tämän valmiiksi siihen mennessä. Mutta jos ette ole jo huomannut, niin sehän voi tarkoittaa sitä, että se on ensi vuonna marraskuussa valmis. Ei tänä vuonna. Mutta se on kuitenkin tarkoitus tehdä. Siinä kirjanollepeitossa mulla on niitä vaaleanpunaisen lisäksi semmonen tosi tumman harmaa. Ei musta, mutta tosi tumman harmaa. Ja se on vielä tuolla oottelemassa. En tiedä vielä mitä mä siitä teen, mutta jotakin kivaa. Sitten, jotta me pysytään tässä aiheessa, niin mä hörppäsen. Mulla on täällä tämmöstä appelsiinimakusta kofeiinijuomaa, energiajuomaa. Niin, mut sitten paidasta seuraavaan keskeneräiseen uuteen aloitukseen, niin mullahan on ollut nyt tämmönen pienimuotoinen kirjoneulovillitys. Ja näette kohta, että miksi tai mitä ihmettä. Katson, että tää on oikein päin. Täällä on kuulkaa tällainen. Oi että kun se näyttää hyvälle tossa. Tää näyttää aina paremmalta tässä kameralla kuin mitään niinku oikeesti. Täällä on Linka Neumanin. Muistaakseni tää on ehkä erämaa. En oo ihan varma. Mutta Linka Neumanin, eli tuosta norjalaisia neuleita kirjasta, tai norjalaisia neuleita kirjana niin kuin tekijä. Ehkä se Pohjoiskalotti on yksi semmonen aika tunnettu, eli se missä on semmosia hirvenpäitä, mistä puhutaan kohta lisää. Ja sitten se Alasuki. Onko se Alasuki? Missä se kirja edes on? Ei, se kirja on mulla tossa, niin mä näytän. Otkas. Siis tämä kirja on kyseessä. Norjalaisia villapaitoja. Ja nyt sit tarkistetaan kyllä saman tien toi mallin nimikin, koska mä en todellakaan muista. Eihän tää mikään erämaa, kun tää on vuonolaiset. Onko se erämaa sitten? Eiku niin, joo, kyllä. Elikkä siis erämaapaitahan näyttää tältä. Elikkä tää on tehty Alafoslopista, kun tämä vuonolaiset, mitä minä teen, joka näyttää siis alun perin. Tässä on näitä mun omia merkintöjä, mutta ei se mitään. Siis täältä. Niin tää on tehty perkyntistä, eli tää on tehty fingeringvahvuisesta langasta. Ei fingeringvahvuisesta langasta, kun DK-vahvuisesta. Mut siis ohuemmasta joka tapauksessa, kun se erämaapaita on samanlaisella koiraprintillä, mutta vain paksusta langasta, kun tämä vuonolaiset on tehty ohuemmasta langasta. Ja oli niissä jotain muutakin eroja varmaan, mutta joka tapauksessa tämä on tulossa. Mulla on tässä lankana Dropsin Karisma. Ja tää on menossa eteenpäin. Tää on aika ihana kyllä. Voi hitsi, tää näyttää hyvälle tuossa kameran näytöllä. Mut siis tää on menossa eteenpäin. Tää on myös meidän papan siskolle. Hän kävi tässä sovittamassa sitä itse asiassa viikonloppuna. Kun ajoi ohi, niin kävi sovittamassa ja mulla kävi tässä samalla vieraana semmonen 4 kuukautta vanha mokkakoira. Mä voin laittaa tähän mokan kuvan. Niin, koira-ihmisille koirapaita. Ei tässä se enempää. Kirjanollepaitaa lisää. Täällä on mun Maire. Onkohan mä näyttänyt tätä missä vaiheessa viimeksi? Mä en muista. Mutta ei nyt puhuta tästä, koska tää ei ole mun mielestä ehkä edennyt sen jälkeen, kun mä oon tätä edellisen kerran näyttänyt. Mä oon saanut tähän siis hihan puikoille. Mä oon tehnyt sitä ehkä 3 kerrosta, niin siinä ei hirveästi on näytettävää. Mulla olisi hirveä hinku tehdä tääkin valmiiksi. Niin kuin kaikki muutkin. Mutta pitäisi saada vuorokauteen vähän lisää aikaa, kun pitää aikuisena ihmisenä käydä tulla töissä ja se työ vie niin hirveästi aikaa. Siis mä olin viime viikolla maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai töissä, perjantai vapaalla.
lauantai, sunnuntai, maanantain töissä ja nyt tänään on tiistai, mulla on vapaapäivä. Mä oon ihan teattekö pihalla viikonpäivistä. Mä olin silloin perjantaina, kun mulla oli se yksi vapaa, niin mä olin ihan sunnuntaipäivässä. Ja sit sen viikonlopun, kun mä olin töissä, niin mä en edes tiennyt, että mikä päivä on. Vaan oli vaan silleen, että no, tänään on työpäivä, viikonpäivästä ei mitään hajua. Niin voiko joku, joka tekee vuorotyötä, niin samaistua tähän yhtään? Että viikonpäivät on niin kuin aina ihan mitä sattuu. Ei niissä ole niin kuin mitään järkeä. Ei. Mä en tykkää tällaisesta. Mutta joka tapauksessa puhutaan lisää näistä kirjaneulepaidoista. Niin mulla on täällä tulossa sitten tällainen. Aha, mulla on täällä hihat puikoilla. Mitenhän mä... Mitenhän mä saan tätä näytettyä silleen fiksusti? Oottakkees. Täällä on siis hihat tulolla, mutta... Jos mä näytän tätä takapuolta. Näin. Näkyy. Niin. Mulla on täällä tulossa Caitlin Hunterin haliput. Sweater. Ja niin kuin näkyy, niin jos tää on kenellekään tuttu ohje, niin tähän on hieman ehkä erinäköinen, koska siis alkuperäisesti niin tämän kirjoneulenhan pitäisi niin kuin, tiedättekö, mahtua tähän, se mahtuu niin kuin ennen kuin hihat erotellaan, niin se on tehty se kirjoneule. Mutta koska minä ja mallitilkku ei kuuluta samaan lauseeseen, eikä varsinkaan silloin, jos on vähän eri paksuinen lanka kuin ohjeessa, vaan silloin sovelletaan, niin lopputulos on siis tämä, että mä oon joutunut jatkamaan tätä kirjoneuletta hihojen erottelun jälkeen sekä tänne niin kuin hihaan että sitten vartaloon, mikä tekee sen, että täällä kainaloiden kohdalla on vähän tällaiset eläväiset nämä kalat. Mutta sehän nyt ei haittaa mitään käytössä. Vaan tää on tosi kiva. Mulla on täällä siis helma valmiina. Mä oon ohjeista poiketen lisännyt tänne helmaankin tämmösen pienen kirjoneuleen, koska siis lankaa oli sen verran paljon, että sen pystyi sinne niin kuin lisäämään. Ja ajattelin tehdä tänne myös hihoihin saman tempun, että lisään tänne hihaan suihin sitten tämän saman kirjoneuleen kuin tämä. Mulla meinaan on täällä vielä tätä oranssia tämän verran. Ja lankana, tai oikeastaan pitäisi varmaan sanoa, että hahtuvana, kai tääkin jonkunlaista lankaa on, niin mulla on täällä siis plötylopi. Mä oon tehnyt tämän Istekin plötylopista. Ja tämähän on oikeasti aika ihana. Ja nämä värit on aika jees. Tää tuo väritykseltänsä mulle mieleen ahvenen. Mä en tiedä miksi, mutta tää on niinku ahvenpaita. Vaikka tosiasiassa haliputhan on ilmeisesti ruijanpallas. Kampela. Tai siis ruijanpallas kuuluu kampela-lajeihin. Ja sen on näköinenkin. Mutta tästä tulee ihana. Ja tää lähtee eteenpäin. Tää on lähdössä Norjaan yhdelle ihmiselle, joka harrastaa kalastusta. Niin tää on menossa hänelle. Häneltä, tai siis silleen vaivihkaa kysyin, että olisiko käyttöä villapaidalle, koska tää on semmonen malli, mitä mä oon halunnut tehdä. Ja mulla tosiaan sattui varastossa olemaan nämä plötylopikiekot. Mulla on tämmönen vihreä, missä on vähän värivaihtelua. Mä en tiedä, ei se varmaan siinä kovin näy. Mutta tää on tosi eläväinen tää väri. Ja sitten on tämmönen oranssi. Ja nää on alun perin siis ostettu. Mulla on ollut mielessä tehdä itselleni joku paita. En muista enää edes, että mikä. Mutta sitten tosiaan kun totesin, että hei, että haluaiskohan se ihminen villapaidan. Että jos mä silleen vaivihkaa vähän niinku upotaan hänelle tätä ajatusta, että milles kuulostaisi niinku tämmönen villapaita. Ja sieltä tuli myöntävä vastaus. Ja sitten laitoin kuvat niinku näistä väreistä, että mulla olisi täällä tällaiset, että miltä kuulostaisi. Ja näytettiin myöntävää vastausta, niin mä sain sitten varastosta nämä pois. Ja hän saa itsellensä paidan. Tästä tulee kiva. Sanonko mä jo että tää on Caitlin Hunterin haliput? Taisin mä sanoa. Mutta tämä on siis tosiaan kirjoneulepaita numero 2. Ja jotta nämä ei nyt siihen lopu, niin mennään suunnitelmiin tässä välissä. Mä kaivan tuolta takaa vähän lankaa. Näin. Mulla on täällä tämmönen. Näyttää aika kivalle. Paitsi että näyttää ihan mustalle tuo yksi tossa. Täällä on siis Rauma Garnin vanssia. Tämä on
sävy numero 401. Tää on joku poltettu oranssi. Tää nyt pikkasen on vääristynyt tässä. Se ei ole ihan ton värinen oikeesti. Mutta poltettu oranssi. Sitten täällä on valkoinen ja tumman sininen. Ei musta. No ei tässä näy mustalle. Tumman sininen. Niin nämä 3 väriä. Ja tosiaan tämä on pääväri ja nämä 2 on sitten kirjoneuden värejä. Ja näistähän tulee se äsken sivulauseessa mainitsemaani pohjoiskalotti. Tai ainakin mun mielestä se oli pohjoiskalotti. Tarkistetaan nyt tää asia vielä. Mä oon yhden tällaisen paidan neulonut jo aiemmin, muutama vuosi sitten. Tai pari vuotta, mitähän siitä olisi. Joo, pohjoiskalotti. Elikkä siis kyseessä on tämä hirvipaita. Ja mä olen tekemässä juurikin näistä kyseisistä samoista väreistä tätä paitaa. Tässä ne näkyy jopa ehkä vähän paremmin kuin mitä tossa äskeisessä, mitä mä näytin noita lankoja. Mutta tämä pitäisi laittaa seuraavaksi puikoille. Mutta ensin mun pitää saada jompikumpi noista ees valmiiksi. Koska mulla ei ole puikkoja. Mitähän mä sitten näytän teille? Onko mulla täällä vielä mitään? Joo, mua nauratti, kun mä katsoin tosiaan äsken oman edellisen jaksoni uudestaan. Koska en muistanut tosiaan, mitä mä oon sinne puhunut ja mitä en. Ja mä siinä esittelin tätä vaakatakkia. Että kuinka mä haluan saada tän nyt valmiiksi, että kun tästä ei enää hirveästi puuttuisi. No, mitäpä kuulkaa luulette? Tämähän on siis periaatteessa neulottu. Kyllä, ihan oikein. Tää on nurinperin näköjään. Ihan hyvin kyllä. Ei, miten tää nyt on, hei? Näin. Ei, kun nyt tää on vielä jotenkin. Nyt, älä koske enempää. Siis, joo, tää on neulottu, mutta tästä puuttuu nappilistat. Että ei tää oikeesti olisi niinku paljon vaille. Ja lankakin mulla olisi niinku vielä täällä. Mutta tästä ei niinku oikeesti paljon puuttuisi. Niin sit taas valmis. Et siinä mielessä pitäisi ehkä tehdä ne nappilistat. Niin sais tän tonne kylpyyn ja kaappiin. Napitkin mulla on tähän ostettuna ollut jo niin kauan kuin on langatkin. Eli 1,5 vuotta kohta. Niin tää pitäisi tehdä varmaan niinku valmiiksi. Mut hei, itse asiassa on mulla tällä vielä yksi keskeeräinen, mitä mä oon edistänyt. Mitä mä mainitsin tuossa äsken tän pinkin paidan kohdalla, että systerille on tulossa paita. Niin nyt jos joku fiksu ihminen muistaa, että eikö se ole aiemminkin puhunut jotain systerin paijasta, niin kyllä, puhuin. Mä neuloin hänelle myös tätä jolla-paitaa, mikä on edelleen kesken. Mutta tää on nyt siinä pisteessä, että mulla on täällä niinku helmaresorio tulollaan. Mä laitan tähän kuvan. Me sovitettiin sitä, kun systeri oli täällä käymässä edellisen kerran. Ja silloin tehtiin päätös, että pituus on nyt passeli, että helmaresori sinne vaan. Ja mä sitten hänelle kysyin, että no mitä jos tehdään silleen, että tehdään niinku takaosaa vähän pidemmälle ja etuosaa vähän lyhyemmälle, että se tulee tavallaan niinku halki jo pieni sinne helmaan. Ja niinku hän tykkäsi tästä ajatuksesta, joten täällä on nyt silleen, että tämä takaosan resori on tehtynä, mutta etuosan resori on paria kerrosta vaille valmis. Ja sit puuttuisi vielä tosiaan nämä hihat. Ja tää kuuluu siihen samaan teen valmiiksi ennen kuin se tulee tänne seuraavan kerran kasaan. Elikkä mulla on nyt tässä 1,5 kuukautta aikaa. Pitäis kerätä. Pitäis kerätä. Mutta tässä on kaiken maailman ohjelmaa vielä ennen sitä. Kuten esimerkiksi, nyt mä katson kalenteria, koska ulkoa en muista. 2 viikon päästä. Onko oikeesti mukaan niin vähän aikaa? Joo, reilun 2 viikon päästä. What? Reilun 2 viikon päästä, jos en mä sitä jo sanonut. Eli 12.10. on lauantai, niin on Oulun kädentaitomessut. Ja arvatkaa, kuka sinne on menossa? Minä. Mä pyysin vapaaksi lauantain töistä ja mä olen saanut sen vapaaksi. Joten minä aion mennä sinne ystäväni kanssa.
Mä myös on vähän silleen vaivihkaa kävin katsoa noita näytteille asettajia. Ja totesin, että siellä on pari semmoista lankamyyjää, mitä olisi kiva päästä käydä vähän kahtomassa. Mutta se, että onko mulla A, budjettia ostaa mitään lankaa, ei. B, tarvetta ostaa mitään lankaa, ei. C, aionko silti ostaa sitä lankaa, niin todennäköisesti kyllä, pari kerää, koska no, elämä on tällaista. Mä oon aika hyvin saanut noita omia varastojani niinku tyhjennettyä. Siis tosi hyvin, jos ajattelee, että mä jouduin niinkun... Nyt mä hukkasin sen jo. Tähän vuonolaiset paitaan tilasin langat, koska halus niinkun... ihminen halusi ne tietyt värit, ja mulla niitä nyt ei todellakaan varastossa ollut. Niin tähän tilattiin langat, mutta silloinkin tilasin vaan tasan sen verran, mitä tähän paitaan meni. Vaikka olin näin lähellä tilata yhden extra vyyhdin itselleni, kun mä tilasin siis nämä karismat silmusolmun verkkokaupasta, niin olin näin lähellä tosiaan, että olisin tilannut itselleni yhden silmusolmun käsinvärätyn langan. Mutta sitten samaan aikaan, kun mä sitä tilausta naputtelin, niin mä katsoin mun laatikkoa, missä noin mun käsinvärätyt langat on, niin totesin, että ei, mä en tarvitse. Ja toistaiseksi, niin olen pysynyt siinä. En ole ostanut ylimääräisiä lankoja. Mutta sitten tosiaan tilasin kyllä myös nämä raumakaarnit, mutta nämäkin oli sellaiset, että ei mulla ollut tällaisia tuolla varastossa. Ja tääkin paita siis niin, mä en muista puhuinko mä, en puhunut. Palata siis vielä hetki tähän pohjaan. Siis tähän paitaan. Elikkä siis tämä on tämä pohjoiskalottipaita. Ja tähänhän tosiaan tulee noita hirvenpäitä. Niin tämäkään ei ole siis tulossa minulle itselleni, vaan se lähtee eteenpäin. Ystävä kysyy, että voisinko mä neuloa hänelle villapaidan, niin kyllähän minä neulo. Ja meillä on tästä myös semmonen diili, että mä saan sitten hyvän ruoan jossain vaiheessa siitä hyvästä, että mä neulo hänelle villapaidan. Plus, että onhan siis... No. Se, että pääkoppa on ollut tosi kovilla viime kevään jälkeen, tai sen kevään alkukesän jälkeen. Ja mä oon neulonut tosi paljon. Mä oon neulonut tosi paljon myös semmosia aika niin kuin, aivottomia juttuja. Et mä rupesin miettimään siis, että eikö mä oikeesti ole enempää saanut mitään niin kuin aikaiseksi. Mutta siis onhan mä aika paljon tehnyt loppupeleissä. Ja sit se, että mä tiedän, että mulla on keskeneräisiä töitä muitakin, mitä mä oon tehnyt edellisen kerran jälkeen. Tai niin kuin aloittanut edellisen kerran jälkeen. Mutta siis, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mä en edes tiedä, että missä ne on. Mä jouduin meinaan vähän siivoille tällä viikonloppuna. Silleen pikasiivousta. Että kun tosiaan mulla kävi tässä se tämän vuorolaispaidan saaja kävi tässä pyörähtämässä silleen pikapikaa. Ja heillä kun oli tosiaan se koira mukana, niin mä sit totesin vaan, että joo, pitää ehkä pikkasen siivota tässä silleen pahimpia pois, että se koira ei syö mitään. Eikä se syönytkään, hän oli oikein ihana tapaus. Paitsi vähän söi omenoita, mutta se oli ihan luvan kanssa. Ja niin mä tosiaan sen siivouksen myötä niin jouduin vähän laittelemaan asioita pois. Niin mä nyt en tiedä, että missä niitä on niitä töitä. Mut hei, on mulla vielä yksi asia, koska siis... mihin mä sen laitoin? Mulla oli tässä äsken semmonen juttu, mut mä en tiedä mihin mä sen pistin. Mulla on täällä siis, mä en tiedä onko mä esitellyt tätä, mutta mä esittelen nyt tämänkin. Mulla on täällä siis tällainen kori, kangaskori tai tämmönen mikä tää on. Muumi, mamma, aiheelle. Mä löysin tän joskus Prismasta 5 eurolla. Niin mun mielestä aika hyvä diili. Täällä on myös siis sen lisäksi, että täällä on lankaa näihin niin kuin keskeneräisiin töihin, kuten esimerkiksi tämä Fiolla-paidan. Tää on näköjään mutta kiinni työssä tää lanka. Täällä on siis jotakin mun keskeneräisiä neuleita. Sen lisäksi mä säilytän täällä jotakin lankoja, mitkä odottelee niin kuin pääsyä puikoille. Kuten esimerkiksi vaikka tämä Diecat Studion Kitten sukkalanka. Sweet Dreams are made of kittens. Tästä on tulossa sukat. Odottelee pääsyä puikoille, mutta milloin niin en tiedä. Sitten täällä on nämä Haliput-paidan
langat ja koko tää itse haliput-paita. Täällä on semmosia niinku tällä hetkellä suhteellisen aktiivisessa keskeneräisessä tilassa olevia neuleita. Ja vähän kaikkea muutakin. Mutta nyt mä oikeasti hukkasin sen palluran. Mihinhän mä sen laitoin? Se oli tässä äsken. Tuolla. Joo. Mä aloitin eilen illalla uuden projektin. Nää on nyt taas näitä niin kuin sarjassa, että vois miettiä 2 kertaa mitä tekee ennen kuin tekee. Mutta toisaalta niin ei sille voi aina mitään. Pallura on tässä. Ihan hirveästihän tää ei nyt kerro. Varmaankaan. Ehkä. Mutta minä aloitin jämälankapeiton. Jämälankapeitto numero 1, 2, 3, 4. 4 tai 5. En edes tiedä. Mutta tämmösen jämälankapeiton. Tää on Beatles Beekeepers. Kirjoitan sen nimen tähän, koska en muista. Mutta pointtina tässä on tehdä, että tässä tehdään tämmösiä niinku hunajakennon mallisia paloja. Joo. Hunajakennon mallisia paloja. Just. Niin ja nää sit yhdistellään jollain tapaa sitten keskenänsä. Täällä on täytettä sisällä, eli tää ei oo niin kuin pelkkä neulottu. Hei, sanoinko mä teille jotain tästä tarkennuksesta? Niin, vaan täällä on siis täytettä sisällä. Ja sitten tosiaan nämä palat yhdistellään. Anna Johanna teki tällaisen peiton. Hän on tehnyt sitä ilmeisesti useamman vuoden. Jos en oikein väärin ymmärtänyt, niin 12 vuotta oli hänellä kesken se peittoprojekti. Ja nyt hän laittoi siitä valmista kuvan tuossa joku päivä sitten. Ja mä katsoin sitä peittoa silleen, mä tarviin tommosen. Niin nyt mä sitten aloitin ja mä oon tehnyt ihan 1 palan. Tai melkein 2. Se toinen on tuolla mun selän takana, mutta siellä on kaikkea muutakin, niin ei mennyt sinne. Mutta tämmösen peittoprojektin. Tästä tulee hauska. Ja koska tätä lankaa riittää, niin peittopalojakin riittää. Ja peittoja ei ole koskaan liikaa. Mitähän mä muuta teille kertoisin sen kuulkaa? Mulla on täällä hirveästi kaiken maailman juttujahan täällä on, mutta mä oon kirjoittanut tänne mun muistiinpanoihin. Hei, sen kerran kun mä kirjoitan muistiinpanot, niin mä en edes katso niitä. Ja siis mä voin kertoa, että nämä mun muistiinpanothan ei oo silleen hirveän mitenkään niin kuin... On mulla yksi! Hihi, ottakaa! Täällä! Mulla on tämmönen kassi. Ja Heart Astrikke. Elikkä minä rakastan neulaa. Käsittääkseni. Täällä on yksi projekti, minkä minä aloitin. Ja minä tein tätä kauheata kyytiä silloin, kun mä tätä aloitin. Ja sen jälkeen mä en ole taas koskenut tähän. Jännä juttu. Mutta täällä on siis vihreitä. Mä näytän ensin tämän langan. Mulla on tässä siis lankana Hjertegarnin lima, joka on 100% villalanka. Tässä on 50 grammassa 100 metriä, eli tää on niin kuin perus DK pahunen lanka. Ja se mitä mä tästä teen niin. Täällä on tulossa, kuulkaa, yllätys, neuletakki. Ja tää on siis siinä pisteessä, että joo. Miksi mä oon ottanut tältä puikot pois? Ei kuinkahan mulla... Mikähän... Täältä löytyy lankaa. Onkohan mulla ollut ajatuksena tässä nyt sit se, että mä teen tohon ton toisen hihan ensin? Varmaan joo, koska täältä on loppunut lanka. Eli mulla on kerran loppunut. Ja mulla on ilmeisesti tarkoituksena ollut tehdä toi toinen hiha samaan pisteeseen. Luulisin ehkä. En tiedä. Mutta täällä on tämmönen. Täällä on tosiaan toinen hiha tulollaan. Ja... Oho! Täällä on pintaneuletta. Ja tää on Leeni Hoimelan Minne neuletakki. Ohje on siinä Urban Knit Easy -kirjassa. Eli siinä jälkimmäisessä Urban Knit -kirjassa. Ja tässähän on siis ajatuksena ideana se, että tähän tulee sit jälkeenpäin niin poimitaan niinku silmukoita ja tehdään semmonen niinku shaalikaulus, mikä on mulle uutta. En ole koskaan tehnyt enkä yhtään vaatetta omista, jossa semmonen kaulus olisi. Mutta se on ihan hauskan näköinen oli. Ja tää on tosi kiva. Tää on aika keväinen tää väri. Mutta mä tykkään vihreästä. Tykkään vihreästä, eli siis meillä on tässä yksi vihreä neuletakki.
Sitten mulla olisi täällä langat toiseen vihreäseen neuletakkiin. Ja sitten viime kerralla mä näytin niitä yhtiä vihreitä neuletakkilankoja. Niin on aika paljon vihreitä neuletakkeja tulossa. Mä tykkään vihreästä niin kuin värinä. Ja just niin kuin esimerkiksi tämä vihreä mikä on, niin on ihan yksi mun lempparivärejä. Tykkään ihan tosi paljon. Samoin kun tykkään tämmöisistä ruskeista ja esimerkiksi tämä poltettu oranssi. Mun mielestä tää oli poltettu oranssi ehkä nimeltänsäkin. Niin tää on tosi kiva värinen. Tosi kiva värinen. Mutta joo, olisikohan siinä ollut mun neula-aiheet kaikki? Ehkä. Jos mä en ihan hirveästi huijaa. En kai. En ainakaan muista, että huijaisin. Mutta joo. Mitähän muuta mä kertoisin teille? Mä oon kertonut kuulumisia ohimennen. Suunnitelmiahan on hirveästi, mutta nehän elää, niin niitä on ihan turha edes sanoakaan, koska mä tiesin, että seuraavalla kerralla niin mikään niistä ei sitten pidä paikkaansa. Noita vanhoja keskeneräisiä mä oon yrittänyt saada valmiiksi. Vähän vaihtelevalla menestyksellä, niin kuin varmaan huomaatte. Ja yksi mikä on, niin mä tarttisin itselleni lapaset. Mutta kattokaa, kun mä jaksan tehdä sellaiset lapaset itselleni. Sitä mä oottelen tässä, että inspiraatio semmoisen tulisi. Rekka-auto. Jep. Mutta ehkä se oli kuulkaa siinä tällä kertaa. Mä nyt toivon suuresti, että seuraavaan kertaan ei mene ihan sitä 2 kuukautta taas, vaan mä saisin kiinni vähän siitä säännöllisemmästä rytmistä. Ihan senkin takia, että mä haluaisin päästä näyttämään noita niinku vanhoja tekereitä ja puhumaan niinku neulejutuista muutakin kuin vaan näyttämään noita töitä. Toki sehän mä teenkin aina välillä, mutta silleen niin kuin, että mulla on semmosia muutamia tiettyjä aiheita, mitä mä haluaisin käydä läpitte neuleisiin niin kuin liittyen ja tuoda esille. Mutta se, että jos mun tahti on tämä, niin se ei tule tapahtumaan. Niin sillä olisi ihan kiva, että sais vähän sitä niinku vauhtia, tahtia kiristettyä. Yhtään neulepodcastiahan mä en oo ite nyt tässä viime aikoina kattonut. Mä oon ollut tosi laiska. Toki myös se, että kun pään kuormitus on ollut sitä, mitä se on, niin mä oon aika paljon siis kuunnellut äänikirjoja. Siis ihan järkyttäviä määriä äänikirjoja. Muun muassa tässä yhtenä vapaapäivänä niin vietin 9 tuntia tässä sohvalla neuloen ja kuunnellen kirjaa. Se on semmoista, niin kuin, mitä mä oon viime aikoina tosi paljon tehnyt. Mutta eiköhän jossain vaiheessa tuu taas, että jaksaa itsekin katsoa muita juttuja, koska mä haluaisin katsoa. Mutta kun pää on siinä kunnossa, että ei nyt pysty. Mä en pysty keskittymään semmoiseen. Niin ehkä jossain vaiheessa. Toivotaan. Koska hirveästi olisi kauheasti kaikkia uusia ihania jaksoja katsottavana. Mutta toisaalta syksy tulee, niin mä tiedän sen, että se, että hautautuu tonne sohvan nurkkaan läppärin kanssa katsoo jotain videoa, niin se kuulostaa ihan pirun hyvältä. Niin ainakin on sit katsottavaa. Vähän jälkijunassa, ei haittaa, ne ei vanhene ollenkaan ne asiat. Koska neulominen on siitä kiva harrastus, että se pysyy, vaikka tilanteet muuttuu. Ja se pystyy mukauttamaan niin kuin omaa tekemistä ja omia niin kuin sen hetkisiä neuleitakin sen mukaan, mikä on elämäntilanne ja niin kuin esimerkiksi keskittymiskyky siihen, että pystyykö se lukemaan jotain hirveän vaikeaa ohjetta, missä on miljoona eri vaihetta ja missä pitää keskittyä niin kuin moneen asiaan yhtä aikaa, vai se, että posotteletko vaan menemään jotain niin kuin 2 oikein 2 nurin joustinta, joka sekin tuntuu välillä hirveän vaikealta. Mutta tää on hirveän kiva laji. Minä tykkään. Niin hirveästi. Ei mulla muuta. Kiitoksia kun katsoit. Jos katsoit tänne asti. Toivottavasti. Että ei ihan turha juttu ollut. Mä mietin, että miksi mulla on kipeä käsi, mutta mä jätin tän eilen kannen alle. Totta. Se on mustelmakin näköjään. Kiva. Niin, kiitoksia kun katsoit. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Ja ei mulla muuta. Nauttikaa syksystä ja nauttikaa neuleista, lämpöisistä neuleista ja villapaidoista. Mä tykkään. Ai niin, mä en ole muuten sanonut. Mulla on päällä mun lentopaita. Se on ensimmäinen lento. Ja mun tekisi hirveästi mieli tehdä 3.
jätetään tää sit siihen. Seuraavaan kertaan. Heippa! Mä muistutan karkkia. Näin.